Joo, se olisi sitten maanantain aika melkein myöhäisiltaa kohta ja onko tullut ulkoiltua niin, että sukat pyörii jalassa? Joo, ei sitten, mä en sano siihen enempää tämmöstä ja kyllä. Kylläpä se on ollut lämmin, hieno päivä tänään ollut tossa ja kyllä on tullut nukuttuakin tää päivä, että lähtee, mutta ei siitäkään enempää, eli kyllä. No voi oottakaa nyt perkulle, kun toi ei. Tää yksi takki ei pysy täällä, kun sitä yhdellä kädellä laittaa, niin ei vaan pysy, niin ei pysy. Noin, nyt se pysyy, kun sen kahdella kädellä takin tonne laittaa, niin pysyy. Joo. Sitten oli taas tullut kortti. Postikortti oli tullut taas. Tämmönen New Yorkin kortti, New York City. Postikortti. Hienon näköinen kortti. Täällä lukee näin, että moi Niilo 22. Terveisiä New Yorkista. Sitten terveisin Amerikan fanit. Saa lukea. Tämmönen postikortti. Kiitoksia tänne oikein hienosti postikortista. Ja on kyllä komea. Komea postikortti kyllä, kyllä on. Tällainen tuli taas. Kyllä, joo. Joo, ja tohon mä pistän kohta petiä. Tohon ton tuolin taas levitetään ja mulla on makupussi sitä varten, että pääsee kohta makupussiin köllimään ja tollasta ja sitten katselemaan. Mä näytän. Pääsee kohta katselemaan hyvää sarjaa kohta. Nää mä oon kattellut jo aikoja sitten. Olen katsellut tän sarjan kyllä. Mutta näytänpäs, mitä pääsee kohta katselemaan. Eli tän mä oon katsellut jo aikaisemmin. Tän faktahomman 17 ensimmäistä jaksoa olen katsellut. Aikaisemmin olen katsellut, nyt pääsee sitten katselemaan faktahomman toinen tuotantokausi. Ai ai, toinen tuotantokausi. Mä oon oottanut tätä kuin kuuta nousevaa, että pääsis kattoon faktahomman toista tuotantokautta, lisää jaksoja plus ja kolmas tuotantokausi. Ai ai, nyt on faktahommaa niin, että tää lähtee. Nippulat vinkuu, kun TV:t pyörii päälle ja tohon petiä tekemään ja ei kun leffa pyörii niin, että oikein. Nyt sitä sitten on tätä sarjaa, että ei kun ensiksi 150 minuuttia plus heti perään 219 minuuttia, eli 350 minuuttia, 369 minuuttia olisi katteltavaa. Se on julkaistu. Tuo julkaisija Yle 2014, onko nämä nyt tänä vuonna julkaistu sitten nämä. Joo, tämä on tehty, toi on komedia tullut 97 ja tämä on julkaistu nyt vasta 2014. Tämä oli tullut, tämä on valmistettu tollon, mutta tässä ei ole sitä, koska tää on täällä ei ole sitä julkaisua, että koska taisi. Ei, kun tallenne myynti 2014 on tullut tää DVD. Leffat on tehty 86 ja 87 ja leffa tuli 2014. 2004! Eli siihen 10 vuotta lisää, niin olisi 2014 melkein. Ei nyt ihan, no sanotaan, onko se nyt niin, 2004, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, kyllä. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kyllä 20 vuotta, melkein 10, no sanotaan, että reippaasti 10 vuotta, kun tumppaa lisää, niin sitten tulee, on tullut nämä kaksi lisää. Että nyt ilta menee rätosti leffojen parissa tässä sitten. Kyllä, ei mulla muuta kuin hyvää iltaa, vaan illan jatkoa sitten kaikille ja no tehdään se nyt sitten samalla sitten niin päästään kylmää testiäkin tekemään tähän, kun testiä tarvitaan aina, niin
Oi, oi, mikäs? Niin, meillä olisi testissä tämmönen erikoisuus. Mä en tiedä, onko tää erikoisuus, mutta onhan tää nyt jonkunlainen. Pitäisikö siellä lasi ottaa? Otetaan lasi. Otetaan lasi, että voidaan lasista se juoda paremmin kuin pullosta. Pitäisikö ottaa oikein tämmönen olutlasi? Tai ihan perinteinen. Tää on hyvä. Tää on hyvä lasi, tämä. Tästä sitten testiä vaan. Tää nyt vähän... Video nyt tuli vähän pitkä video, mutta ei se mitään, saatte vähän katsella sitten. No. Tässä siellä. Noin. Nyt. Eli lähdetään testailemaan ja availen. Tää on mulle uutuustuote. Olikohan 2-3 euroa vai mitä tää maksoi? En nyt muista hintaa nyt, mutta... Oho, taittu vähän, törkki vähän, korkki vähän taittu, mutta ei haittaa, silti mä säästän sen korkin. Wow. No, voihan nenä, se täällä jo kuohuaa niin perkeleesti lattialle, että lähtee. Se teki tollasen tempun. Kusi alleen. Ja noin se nyt kuohuaa sitten, noin saatanasti, mutta äkkiä lasiin kaadetaan ja ruvetaan maistelemaan, niin ei mene tämmöiseksi paskanjauhantamiseksi tää video. Tämähän nyt kuohuaa niin perkeleesti. Tämähän vaahtoaa oikein runsaasti. Kattokaa, kun se vaahtoaa. Ja vaaleeta laakerolluttako tää on. Tai vaaleeta se on. Mutta kohta kerrotaan, mitä se on. Mutta kun tässä säätämiseen menee aikaa muuten, taisi nopea testi. Mutta kun kaikki kuohuaa ja on sylissä kohta kaikki, ei tästä tule yhtään mitään. Päästään maistelemaan tätä nyt tästä sitten. Noni. Nyt sitten. Testin aika. Onkohan tää vähän semmonen kuin lapinkultamainen? Ei nyt ihan, mutta... luomu pihtahiivaloitu. Onks tää nyt... En mä tiedä sitten, mikä luomu tää on, mutta ihan ok. Ei oo mun olut, ei ole mun juoma. 2/5 mä sanon tälle, mutta ei oo mun juttu. Otin tän oluen tän layoutin mukaan. Ihmettelin, että mikäs tämmönen on. Mä en koskaan nähnyt, niin oli pakko ottaa, kun tässä on tommonen merkki. Ja tää on tällainen. Gi. Myös. Joku kiinalainen tuollainen joku kiinalaisolutko tää on. Ja tämmönen tuli otettua sitten pullo, ettei tän vaan tän ulkonäön perusteella. Makusta mä en ole varma, että kuinka maku on, mutta tää ulkonäkö nyt oli semmonen, joka mua kiinnosti, kun en ole ikinä maistanut tällaista. Pullo oli vähän tämmönen erikoisempi pullo. Pullo on tämmönen tumman ruskea ja tällainen omituinen. Niin piti ottaa, mutta maku on, tää on vaaleeta, tällaista ei oo ihan kusista, tää ei oo tummaa, on, sanotaan, että 2/5 maku. Tuntuu, että ois semmonen, meinaa mennä Lapinkullan premium-olueeseen, semmoseen kitkerään ja semmoiseen, että okei, mahassa möyriä on niin paskaa, että huhhuh. Tuntuu, että ois ihan semmoista poronkusta. Kyllä tämmönen yksi menee, mutta ei oo mun olut. Jos joku tykkää tällaisista oluista, niin sitten tykkää, mutta ei oo mun juoma tää. Kyllä mä juon ennemmin karhua tai semmoista pehmeitä karhua ja sandelsia. Koffikin nyt menee, kun se halpaa olutta ja pirkka, kun ne on halpoja, niin ne nyt menee pahemman puutteeseen. Mutta jos on enemmän pätäkkää, niin kyllä se on se sandelsi mun olut. Tai karhu. Ne on sandelsi ja karhu on ne mun suosikit ihan
ihan 5/5. Ne on ne mun suosikit, mut pitää olla pätäkkää, että niitä sitten ostelee. Ei mulla sen kummempaa tähän maanantai-illan loppuun, että mä rupeen tästä sunisteleen leffaa katselemaan, ja siinähän mulla sen tää ilta menee ja yö menee sitten faktahomman parissa, kun päästään katselemaan. Tästä se ilta sitten lähtee ja katsotaan kuinka pitkälle jaksaa katsoa vai tuleeko se nukkumatti aika nopeasti. Tänään on nukuttu melkein tää päivä, ei oo evästä otettu sinne ulkomaailman suuntaan, eikä siellä oikeastaan oo mitään ihmeempää. Ja tällaista, niin ei mulla sen kummempaa. Ulkoillaan sitten kun ulkoillaan, mutta tällaista. Nyt katsellaan leffoja kun on aikaa katsella ja sitten ulkoillaan sitten kun ulkoillaan, mutta ei mulla muuta. Viettäkää oikein rauhallisen kesäloman ensimmäistä iltaa. Onko jo ES:ssä korkattu? Vai otatko muuta väkevämpää kuin ES? Tai limua. Ei mulla muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Vai onko grillailtu makkaraa näihin kuviin ja tunnelmiin täällä?